Miten menee porukka? Mun nimi on Teino ja tervetuloa Eurotrack Simulatorin pariin ja lähdetään liikenteeseen. Viime kerralla mä pyysin, silloin mä sanoin, että ei tuu toista jaksoa, jos ei tuu 700 peukkua, niin tuli 700, itse asiassa tuli yli 1600 peukkua ja aivan mielettömästi katsontakertoja. Mä yllätyin. Mutta se, että pidetään sama meininki seuraava jakso kuin 700 peukkua, mä hieman kiristän teitä, koska niin kuin mä sanoin jo ennemminkin, että mä en välttämättä halua tästä ottaa pelisarjaa kanavalle, mutta toisaalta sitten taas kiinnostaa, koska kuitenkin se, että katsontakertoja tulee hyvin ja on tullut tosi paljon peukkua ynnä muuta hyvää, mahtavaa kommenttia. Mä en ikinä olisi uskonut, että tämä peli niin kuin kerää vieläkin näin paljon katsojia ynnä muita. Mutta ei, pikemmittä puheitta, lähdetään tsiikailemaan. Mulla ei ole vielä rekkaa, mulla on 96 tonnia rahaa. Ja mä en vielä ostakaan rekkaa, koska me ollaan tällä hetkellä me ollaan Oulussa. Ja lähin rekka myyjä on sitten tuolla Jyväskylässä mun muistaakseni. Niin mä en nyt jaksa Jyväskylää skipata, vaan mä haluan jatkaa Oulusta eteenpäin. Eli meillä olisi täällä nyt sitten tämmöisiä kuljetuksia, kun esimerkiksi Umeå Ruotsiin, eli takaisin Oulusta Viitasaaren kautta. Ei Ylivieskan kautta, vaan Viitasaaren kautta takaisin Vaasaan, mutta mä en kyllä niin oikeasti tajua tätä reittiä, että miksei tässä on vittu Ylivieskaa tehty. Tämähän on ihan järjettömän typerä reitti, kun suomeksi sanotaan. Ja, tai sitten Kokkola. Kokkola olisi ollut ihan toinen todella fiksu ratkaisu, mutta no, miten vaan. Mutta se jotenkin vaikuttaa nyt hieman köpöseltä nyt lähteä sitten saman tien tuonne Umeon Ruotsin puolelle. Ja me voitaisiin vaikka viedä puita Joensuuhun. Sitten meillä olisi Haapsalu, no se olisi Eestissä sitten taas. Mä en nyt Eestiin halua lähteä, mä haluan ajaa Helsinkiin asti. Mutta Joensuu kuulostaa hyvä. Tai mitäs katsotaan, mitä seuraavalla sivulla on. Olisiko täällä mitään? Joensuu, Lahti. Lahti olisi kans mielenkiintoinen mesta. Mitäs Lahteen on niinku kilometriä? Aha, se ei näykkää tässä toi Lahden kilometrit. Mutta sitten olisi Mikkeliä. Oi, järvi Suomeen. Mikäs se mahtavampaa olla, kun mennä sinne. Mutta mä epäilen oikeesti, että me lähdetään Joensuuhun. Me nähdään siinäkin Järvi-Suomi ihan tarpeeksi. Mutta me viedään täältä puita, koska siinä on kuitenkin suurin mahdollinen, niin kuin, mitä nyt Joensuuhun pääsee tekemään, tai suurin, mitä Suomen sisällä pääsee tekemään, niin suurin rahallinen hyöty. Niin me tehdään se, ja Ivekolla ajetaan tää jakso. Katsotaas, minkämoinen laitettu Iveko sitten ompi. No niin, ja mä sain tähän tosiaan toimiin tän, että tää kääntää tän ratin mukana nyt. Nyt tota kuvakulmaakin, joka on muuten älyttömän hyvä. Mä tykkään sitä itse. Elikkä, olikohan mulla nyt sitten kun kattoo tonne. Joo, mulla on tää valmiiksi tää systeemi täällä kyytissä, kun mä otin tän pikakeikan. Mutta ensimmäisenä me tarvitaan jotain radioa tänne, niin katsotaanpas, onko meillä suosikkeen The Voice. Ruotsin The Voice-kanava. Soittaisiko se meille mitään loistavaa teknohumppaa? No eihän tätä lauantaina nyt mitään tuu. Eikö anteeksi? No joo, tää on lauantai, kun mä tätä kuvaan. Ja tuntuu hitto ihan siltä, että mä meinaan niin kuin tulla oikeasti kipeäksi. No eikö täältä nyt mitään löytyisi, mitään mielettömän mahtavaa. Radio Norge. Radio Norgesta pitäisi popiin soida. Eihän sitäkään mitään tuu. Local music. No loppujen lopuksi sillä nyt ei ole varmaankaan yhtään mitään väliä. Slam FM. Come on. Soita nyt jotain. Radio Energy. NRJ. Tämä on mun mielestä niin kuin aika sillai, täytyy sanoa, että tämä on niin kuin hanurissa tämä toimi ennemmin mun muistaakseni huomattavasti paremmin. Tämä niin kuin lähti heti soittamaan. Nyt tämä ei soita niin kuin yhtään mitään. Kestää niin kuin, en tiedä, varmaan nettipoikki tai jotain. No niin, ensimmäinen kanava, mikä toimii ja ei mitään muuta kuin tien päälle. Pistää sitä vai vähän hiljempaa, sitten jaksa pimputesta.
kuunnella ihan täpöllä. Okei, sitten niin ei mitään muuta kuin tielle. Mistä täältä pääsee täältä pihasta veks? Se pitäisi nyt löytää sitten ihan ensimmäisenä. Ui, nyt sieppas läheltä, Tää Iveco onkin yllättävän kova kiihtymä. Sinulle on postia, no mitäs? Oho! Sehän meni justiin niinku Strömsössä, satana, saman tien. Tuo on ehkä nyt täytyy sanoa, että tuo on ehkä hieman liika villisti kääntyy nyt toi kuvakulma. On vähän semmonen niinku, en oikein tiedä kuinka sen sanois, mutta se ehkä kääntyy hieman liian turhan villisti tällä hetkellä. No, tsiikataan toi posti sitten jossain vaiheessa, mutta mun muistaakseni meillä on puoli tankkia jäljellä tavaraa, ja mun mielestä mun ei tarvi käydä sitä tankkaamassa, koska tää on tätä valmista puuroa, niin ei mitään muuta kuin Oulun suuntaan ja sitten, niin olisin tuonne toiseenkin suuntaan tietysti voinut katsoa, tuleeko sieltä ketään, mutta paskammaret sitä koskaan ketään, ei sitä ole ennemminkään tullut. Tää sitä vähän laittaa valoja päälle, kun kuitenkin Suomessa ollaan, niin ei tuu sitten mitään valorikettä niin sanotusti. No niin, Vaasa ja Jyväskylä motarille. Vaasa-kyltti näyttää aina hyvältä. Olit missä päin Suomea tahansa, niin se kun lukee Vaasa, niin se on bueno. Se on hieno homma. Täytyy sanoa, että mä tikkaan Ivecosta. Tää on aika siistin näköinen, simppelin näköinen siisti tältä sisältä. Näin hieno. Tuntuu olevan muuten kulkupuolikin aika lailla kunnossa. Näin, ja sitten meillä olisi matkaa 470 kilometriä. Onkos äijä... Ei tarvitse sänkyynkään mennä, että äijäkin nukkuu ihan hyvin mielin. Rajoittimen mä poistin käytöstä siitä syystä, että joskus on niin ärsyttävä, kun se hinaa vain sitä 90 ja katokaas, pauhaussi perkele. Wuuu! Katokaapas vain, ettei muuten tuu sellainen saappanähden reissu. Tää on ihan mielenkiintoinen, että siellä on Kokkolan kyltit ja siltikään ei ole Kokkolaa pelissä. 130 rekalla viedään tästä. Mä vie vähän puita. On muuten, täytyy sanoa, että on Iveco. Iveco on kyllä kulkupeli. Ei voi sanoa mitään muuta. Tuntuu olevan välityksen kunnossa. Tämähän menee ihan jumalattoman hyvin. Saadaan tää keissi tästä huomattavasti nopeampaa päätökseen, mitä No, nyt sieltä ei ainakaan tuu ketään, että nyt uskaltaa mennä ihan moina miehenä tosta. Voi olispa kautta päässytkin Vaasaan, mutta ei. Vaasasta kierretään vähän ölmäläisten reittiä menemään. No niin, ei muuta kuin Kärsämäki 96 kilsaa. Siistiä. Silloin kun oli kommentoinutkin, että Kärsämäellä kuuluisi olla vielä yksi liikenneympyrä lisää, niin se voi olla hyvin mahdollista. Katsotaan tällä kertaa, törmätäänkö. Mun muistaakseni sillä oli kaksi liikenneympyrää, niin törmätäänkö kolmanteen liikenneympyrään. Nimittäin noissa on sitten aika siistiä, kun olisi tehty sillä lailla, että on ne kaikki liikenneympyrät ynnä muut. Mutta maisemat on kyllä, ne on just niin kuin Suomesta, sille ei voi mitään. Ne on edelleenkin, tämä vesisade. Oi, ei ole mitään skoudeja tossa. Siinä on aina vain toi sama pirun väki tossa hengailemassa. Tohon muuten mun pitäisi löytää se semmonen, koska mä pystyn kääntämään näistä, mä laitoin niin, että mä pystyn kääntämään kuvakulmaa tai tätä katsonta-aluetta näistä niin sanotusta D-padista tässä ohjaimessa, niin mä haluaisin saada sen toimii sillä lailla, että mä saisin sen palautettua tähän keskelle jostain, koska se ei oo vähän niinku siinä mielessä, että tää ei oo mikään nopee. Niin sitä saisi ehkä hieman nopeuttaa ja sitten saisi jostain niin, että se palauttaisi sen tiettyyn, että se palauttaisi sen aina tähän pisteeseen. Mutta mä en löytänyt mistään semmoista nappulavaihtoehtoa, että se onnistuisi. Tää vesisade kyllä kruunaa niin kuin ihan täysin tän Suomen kesä. Mielettömän siisti. Töötti on kyllä... No, töötti on vähän lapsellisen oloinen, mutta
eipä sano nyt mitään väliä. Tietysti vähän tietysti voisi ajaa rajoitusten mukaankin, mutta en mä tiedä. Mä en muista, oliko tässä mahdollista törmätä eläimiin. Niin kuin noin esimerkiksi, että voiko täällä yhtäkkiä juosta hirvi eteen vai ei. Se oli kans aika riskaapeli ohitus, mutta tulipahan tehtyä. Näillä puilla on perseessä palava kiire päästä jonkun kotia lämmittämään. Kärsämäki tulee nimittäin aika saakelin vauhdilla tällä kertaa. 96 kilometriä meni jo. No niin, katsotaanpas vähän. Täällä on ainakin ensimmäinen liikenneympyrä löytyy tästä. Siinä olisi Kokkolaan 138 kilometriä ja Jyväskylään 215. Ei mun varmaan. Tosiaan olisi ollut siisti käydä tankkaamassa, mutta nyt ei varmaankaan tarvitse tankata tällä reissulla, mä epäilen. Mä laitan nimittäin kaikki sen polttoaineen kulutuksen ynnä muita, niin mä laitoin sen sieltä niin, että ne on kaikki realistiset. Ja joku on varmasti nähnyt siellä mun Steam-kuvissa, siellä on kaikkia paskakuvia, mitä mä oon vahingossa läpsin jostakin CS:stä. Mutta siellä on yksi hauska kuva. Mä pelasin Eurotrack. Hei, tässähän on kolmas. Kyllä, nyt oli kolme. Kyllä näitä oli kolme. Mieletöntä. Niin, siellä tosiaan niin on American Truck Simulatorista yksi kuva, mitä mä joskus silloin pelasin, joka on myöskin muuten todella hyvä peli, mutta se vaatii siihen DLC-puute aivan jumalaton, koska Amerikan karttahan on mielettömän iso, niin sitten kuitenkin kun se rajoittuu vaan Arizonaan sekä sitten Kalifornian osavaltioihin, niin se on niin rajallinen se systeemi, että se rupeaa aika nopeasti toistaa itse itteensä se ajelu. Mutta siellähän mulla kävi sillä lailla, että mä lähdin ajamaan ja mä nousin rampista. Mä tiesin, että mulla oli tankki ihan tyhjä. Mä nousin rampista ylös tankkaamaan. Siinä oli huoltoasema just, niin, eikä melkein, niin se saatanan polttoaine loppuu siihen ylämäkeen, siihen rampin ylämäkeen. Se huoltoasema näkyy siellä. Mutta ei, siihen se loppu, eikä mihinkään suuntaan. Se voi nähdä sieltä, jos menee mun Steamista. Katsoa niitä mun ottamia screenshotteja, niin se löytyy sieltä se kuva. Se oli aika koominen. Joten kannattaa käydä luikkaamassa sieltä. Kyllä, tää on. Mutta nyt sitten taas toisaalta mä en oikein tiedä, että mitä mieltä mä olisin nyt tästä, kun mä poistin ton nopeusrajoituksen käytöstä, että onks tää enää niin kivaa. Tää ei oo enää semmonen niin sanottu piece of cake -systeemi, vaan nyt on tämmöstä rajua raakaa ajamista, että nyt pitää olla niinku oikeesti valappaana koko aika, että kuinka lujaa ajat mutkaan, jottei tää koko mökki oo kyljellänsä tossa jossain. Mutta no. Oi, hieno järvi. Järvi siinä, olispa nyt virvelit ja pelit ja vehkeet joukossa, niin tähän muuten jäätäis hengailemaan. Vedettäis teltta tuon puolijoukkuetteltta tuon mäen päälle ja ota siellä yksin sitten 24 tunnin kipinävuorossa. Okei. Pääseekään tästä korollasta ohi. No pääsyhän nyt toki. Vai mikä saatana Jaris sulla on? Auris. Näin vaan. Sitten meidän pitäisi kääntyä Viitasaarelta päin Siilijärvelle ja Kuopioon. Viitasaarelta päin. Viitasaari on siis, se jatkuu tosta eteenpäin, mutta me käännetään Kuopioon tästä ja Joensuuhan meillä on tänä päivänä sitten se destination, mihinkä on tarkoitus tää puulasti viedä. Ja siellä on nyt ollut sitten, hei, on tullut todella paljon kyselyjä tästä ProModsin asennuksesta. Eli että kuinka asentaa tää ProModsi. Okei, ensinnäkin se, että pitää olla tää Eurotrack Simulator, se pitää olla oikeesti Steamista ostettu. Ei käy mikään pare-versio, vaikka näin voisi kuvitella, mutta joo, ei käy.
pitää olla Steam-versio sekä sitten kaikista uusimpaan päivitetty, eli mikä se on tällä hetkellä joku 1.27 piste jotakin. Ja sitten sulla pitää olla Viva la France DLC sekä sitten mun mielestä Going East ja North. Mun muistaakseni kaikki kolme DLC:tä pitää olla, mitä nyt tähän mennessä on, niin kaikki ne pitää olla sulla. Sen jälkeen sä pystyt luomaan tekemään se jo ennen sitä, eli sitten kun sulla on ne kaikki kolme DLC:tä, niin sen jälkeen sä vasta saat sen käyttöön sen ProModsin, että se toimii se asennus. Ja saahan sitä ProModsin sivulta tosin jotain vanhempiakin versioita. Mutta sitten taas se vaatii sen, että sun peli ei saa olla, itse peli ei saa olla Steamin kautta päivittynyt sitten liian uuteen. Eihän tässä kohtaa nyt voi mitään ohittaa. Mutta se pitää olla sitten taas niin, että peli ei saa olla liian uusi, vaan peli pitää olla sitten taas vanhalla versiolla. Ja mä en sitten tiedä, pystyykö näitä versioita palauttamaan enää, jos se on jo kertaalleen päivittynyt, mutta niin, jos haluan varman päälle pelata, että saa ProModin toimiin, niin pitää olla uusi versio sekä sitten uusimmat nämä systeemit. No joo. Mutta sitten sinne ProModsin sivuille, minkä mä voin linkata sen jopa tämänkin videon dessuun, niin sieltähän löytyy sitten semmonen, että sun pitää ensimmäisenä sinne tietysti rekisteröidä tili. Se on täysin ilmainen, ei maksa mitään, siellä on keskustelupalstaa ynnä muuta, ja sieltä saat ladattua sitten tämän ProModsin. Siellä on kaksi eri latausvaihtoehtoa, toinen on semmonen, että se maksaa yhden USA-dollarin verran, jos haluat ladata tavallaansa yhdestä paketista kaikki. Niin se toimii sillä lailla. Mulla se ei viimeksi toiminut, niin mä maksoin sen ja rahat meni Kankkulan kaivoon. No, se nyt on vain yksi dollari, se ei ole oikeasti niin iso raha, jotta mä olisin sitä nyt mitään koliikkia ruvennut rakentamaan. Mutta sitten siellä on niinku tää tavallaan se ilmainen vaihtoehto, mistä sä voit ladata sen saman paketin 7 eri pakettina. Niin ne sitten vain puretaan, kun ne kaikki on ladattu, niin ne sitten vain puretaan kylmän rauhallisesti, ja sieltä tulee mun muistaakseni 6 tiedostoa. 5 tai 6 tiedostoa tulee sieltä. Onpas tiukka mutka perkele, kun ei tuo kärry mennä kääntyä tuolta. Sitten ne asennetaan Euro Truck Simulator 2 mod-kansioon. Sitten kun ne on siellä, niin ei mitään muuta kuin peli päälle, ja siitä alkuruudusta, mistä valitaan se NS-save-tiedosto, mitä lähtee pelaamaan, niin siellä on semmoinen kohta kuin modien hallinta, niin sieltä siirretään vaan kaikki modit käyttöön, niin täten saa ProModsin käyttöön ja saa Suomen kartan. Mutta se, että sitten taas, onko se sen arvosta ostaa nämä DLC:t sitä varten, että saa Suomen kartan käyttöön, niin sitä mä en tiedä, koska tämä on kuitenkin loppujen lopuksi, tämä Suomi on todella vajaa, eihän tämä ole kuin muutama hassu paikka. Jotta kukin nähköön sen nyt sitten tarpeettomaksi tai tarpeelliseksi ihan omalla tahollaan. Hauskahan tämä on. Ja sitten se, että ProModsi päivittyy todella paljon useammin, mitä itse tämä, mitä tulee näitä DLC:tä ynnä muita. Ja sitten pystyy itse vaikuttamaan siellä, kun siellä pitää luoda myöskin sitten samalla, kun lataan ne tiedostot, niin semmoinen kuin dev-tiedosto. Niin se dev-tiedoston luomisessa pystyy sitten taas muokkaamaan kaikki esimerkiksi hyttiäänen voimakkuutta ynnä muita systeemejä, niin kaikkia tämmöisiä pystyy tekemään siinä. Jotta suosittelen, kannattaa ladata ProMods. Itse olen digannut kyllä tosi lujaa kyseisestä modista. Okei, meillä olisi 132 kilometriä tällä hetkellä to destination, eli sinne, minkä nämä puut saadaan sitten jättää. Mulla on tultu aivan jumalattomalla vauhdilla ja mielettömällä ylinopeudella. Ihme, jotta ei ole jääty vielä kiinni. Kiinni, tai siis kertaakaan ei ole niinku tuosta mennään ohitte, noin vaan. Morjesta! Oliko siellä joku? Oi. Ei se mihinkään ottanut, höpö. Näitä näkyjä. Niin joo, oli muuten tullut sitä sähköpostiakin.
mitäs täällä on? Kuljettajia omalla kalustolla etsitään. Niille, joita tämä saattaa koskea, etsimme omalla kalustolla ajavia ammattitaitoisia kuljettajia hoitamaan tavaratoimituksiamme. Tarjoamme töistä kilpailukykyisiä hintoja aina 3100 euroon asti. Jos sinulta löytyy oma ajoneuvo, ole hyvä ja tiedustele asiasta suoraan kaupungin Oulu-lastauslaiturillamme. Atsko Nobel! Ei mennyt kuin vähällä pilalle. Jatketaan. Eli siellä olisi nyt sitten tavallaan se töitäkin tarjolla aina 13100 euroon asti. Eli ihan kelpo liksaa. Mä en muista paljonko mulla menee sitä lainanlyhennystä päivästä. Oliko se joku 4 000 vai mitä se oli. Mutta me voitaisiin sitten, kun me ollaan tää saatu rytkästyä tää puuläjä Joensuuhun, niin voitaisiin käydä sitten Jyväskylässä ja ostaa sieltä sitten aivan ikioma Volvo-rekka. Oi, oi, se oli jonkun Land Roveri. Olikohan se vienyt venehen vesille vai miksi se oli tuolla lailla ikään kuin merestä pois ajetun näköinen? Merestä tosiaankin, vittu järvestä. Ja siinä tulisi huoltoasemaa. Mikähän meillä on toi polttoainetilanne? Tuosta ajotietokoneestakaan ei valitettavasti saa mitään selvää. Voisinhan mä nyt tästä ottaa. Sehän ei maksa mulle siis itse asiassa yhtään mitään, jos mä otan tästä polttoainetta samalla, vaan mun työnantaja maksaa sen. Elikkä ja sitten enterillä ostetaan. Dieselin hinta, euro 15. Ei ole muuten paha hintaista dieseliä. Ei todellakaan, ei todellakaan. Otetaan vaikka... Otetaan 500 litraa, kyllä mä uskon, että nyt sillä tästä päästään. Näin. No niin. Työnantajasi kattaa polttoainelaskusi, mitä sinä lukee. Näin. Ollaan muuten päästy ihan oikeasti aika mielettömän hienosti tänne asti niin, ettei ole vielä yhtäkään tökkäystä tehty eikä mitään muutakaan, vaikka on päästetty aivan älytöntä ylinopeutta. Yleensä kun vetää oikein vimppa päälle ylinopeutta, niin sen tietää just niin kuin sinne käy. Mutta täytyy kyllä sanoa, että on tää kyllä niinku, tää on jumalattoman mukava peli edelleenkin, vaikka tää on vanha kuin taivas, 2012 vuoden peli. Ja siltikin tää on vieläkin aivan mieletön. Tää on niinku hauskaa, tää on hauskaa ajanvietettä siinä, että kun ajat tosta just jotain Forzaa tai Dirttiä tai jotain muuta, niin se on sitä mieletöntä ratin kanssa huhtomista ja vaihteita väkslätes ja kytkintä hakates ja jarrua painaes ja kaasua pitäen pohjassa kuovitellen ja ranteet on ihan verillä ja huutaa hoosiannaa, kun tunnin ajanut. Ja sitten onkin tämmönen yhtäkkiä, että ai että. Tässä vielä kun jois vähän Bischofenia ja vetelis tupakkaa, niin mikä siinä? Siinähän se menisi nätysti vaikka yksi kokonainen päivä. Niin kuin kännis ajellen. Ai, äläkää kuunnelko tuota. Tuo ei ollut hyvää malliesimerkkiä kenellekään. No niin, siellähän meidän mesta näkyykin jo kartas pikkuhiljaa, mihinkä meidän pitäisi tää meidän läjä jättää. Elikkä tosta noin sairaan ajaa joo risteyksen yli. Jaha, ja motorille. Siistiä. Tuolla on ilmeisesti, pitää käydä kattoos, nimittäin tuolla saattaa olla, siellä kysymysmerkissä, siellä saattaa olla rekrytointitoimisto, tai sitten vaihtoehtoisesti siellä saattaa olla toi rekkakauppias. Niin käydäänpäs kattoos ihan piruta. Se, jos siellä olisi rekkakauppias, niin olisihan se nyt aika mieletön. Tää jaha, Joensuun kaupunki, sieltä näkyykin. Ei, onkos muuten Joensuun kaupunki? Mä en muuten oikeesti, mun täytyy sanoa, että mä en, nyt en tiedä sanoa. On kai nyt Joensuun kaupunki on. On se. No korjakkaa sinne, laittakaa mulle vastaus sinne, onko Joensuun kaupunki, koska nyt mä en ole varma. Mutta käydään se ensimmäisenä täällä tosiaan tsiikaamassa toi kysymysmerkki, että onko siellä rekrytointitoimisto vai onko siellä rekkakauppias?
tietysti tämä nyt vain tekee sen, että mun tavarantoimitus viivästyy muutaman hassun minuutin, mutta ei anna sen haitata. Se nyt ei niin paha homma kuitenkaan loppujen lopuksi oo. Tää on muuten varmaan rekrytointitoimisto. Joensuu löydetty. Joo, olet löytänyt rekrytointitoimisto. Hittoahan täällä pihassa nyt pystyt tällä mööpelillä edes kääntymään. Ei, mitä pakitellaan tätä sitten vaan veksi. Kylmän rauhallisesti. Eikö tuo takana ollut ihan... Eikö siellä ollut ihan tuota niin... Niin. Joo, täällähän on ihan tämmöstä... Se on mitä hätää. Näin. Nyt olisi tässä ollut tässä tilanteessa taas ihan pirun kätevä se nappula, mistä mä puhuin, että se palauttaisi sen suoraan tähän. Niin ei tarvitsisi odotella tuota ylimääräistä tommosta. Että jos se jostain saa, niin hei, pistäkää ihmeessä sinne dessuun, mä haluan tietää. Tuossa ei oikein paljon nyt nähnyt, että tuleeko mistä ketäkin. Enkä mä pääse tästä sitten vaan ihan suoraan, pitääks mun nousta oikeesti takaisin tonne tielle? Koska onhan tää nyt ihan hölmöä, että mä tuun tänne kaupunkiin ja sitten mä en pääsee tästä kaupungista ajaan tonne. Kai mä nyt tätä kaupungin kautta nyt saakeli pääsen. Mä ainakin meen tää kaupungin kautta, piste! No niin, täällä on vähän kerrostaloja ja kaiken näköistä. Tämähän näyttää ihan oikeasti ihan siistiltä mestalta ja oi. Tuonne kun sais kuulkaa oman huvijaharin, niin ai että olisi tosta kuulkaa mukava lähteä sitten kalastamahan ja ynnä muuta. Ai että. Joensuus en oo ikinä käynyt. Myönnän, en ikinä ole käynyt Joensuussa. Mutta vois ottaa kesälomat ripi ja käydä Joensuussa. Aivan muuten vaan. Hei, ja täältäkin löytyy nyt sitten näköjäänsä paikka. Pitääköhän mun käydä sekin vielä tsiikaamassa tässä nyt samahan konkurssiin. Että mitä tämä kysymysmerkki täällä tarjoaa, koska nämä pitää käydä itse etsiä näitä. Nämä ei tuu tänne niinku Manulle illallinen. Aha, täältä löytyy rellurekkakauppa. No, tämä on sen verran iso piha, että mä pääsen kyllä tässä kääntymään. Renault Trucks. Mä en oo rellurekalla muuten ajanut tässä pelissä vielä kertaakaan, mutta henkilöautoista kyllä täytyy sanoa, että on digannut jokaisesta rellusta, millä ikinä onkaan ajanut, niin on ollut kyllä erittäin miellyttäviä autoja ajaa. No niin, sitten viedään tää tosiaan tonne ja tehdään peruuttamisesta semmonen oikein piece of cake. 14 minuuttia edes taas. Elikkä se on sitten tänne näin. Nyt sitten, tässä on aina tämmöiseen pihaan kun ajan, on semmonen enten teelika, menttöön oikea vai vasen, mennään vasemmalta. Elikkä täältä suunnasta ja katsotaanpas, tuohon pitäisi saada. No ei kai se nyt kauhean vaikea ole tohon sitten laittaa. Itse asiassa muuten... Mun olisi pitänyt varmaan vähän eri lailla lähteä tätä... No en tiedä. Kuinka... Mä menen taas vähän turhan Uberillä Forssilla tänne. Eihän tää nyt saatana tänne käänny. Ai vittu. Tää alkas näin. Noni, oikeesti. Sitten ihan on taas suunnat hukas. Toi on muuten tässä peruuttamisessa on muuten sitten toi, että kun tämä kamerakuvakulma kääntyy, niin se muuten tekee tästä sitten semmoisen astetta haasteellisemman. Mihinkä se nyt siellä pökkii? Hups! Hii vittu! No, kyllä se menee sitten. Se rupeaa olemaan jo niin lähellä, jotta tää siitä menee. Ei varmaan kukaan tämän jälkeen ihmettele, että minkä takia en ole koskaan ajanut rekkakorttia ja en tästä tule yhtään mitään. Tämä pitäisi vain mennä yksinkertaisesti niin hiton sillai hitaasti. Ja sitten tietysti voisi käyttää tätä kattoa täältä ulos. No niin, se on siinä. Irti kytkentä, lasketaan tukijalat.
mitä työhoidettu, hyvää työtä, 498 kilometriä vauriorangaistus, eli lopuksi sitten tuli se vauriokin siinä, taso 2 keltanokka. Sitten, mitä sitten, me saatiin toinen leveli, niin täällä olisi nyt sitten pitkä matka. Maksimimatka, jonka voit ajaa työssä alussa, sinulle ei tarjota 500 kilometriä pitempiä matkoja. 750 kilometriin asti. Otetaan hei yksi pitkän matkan systeemi. Saadaan pitempiä systeemeitä. Okei, tällä hetkellä 103 310 euroa rahaa ja ei, mennään ostamaan rekka ja täällä olisi nyt sitten Volvoa ja Scaniaa tarjolla, mutta mehän ei mitään. Ei kun Volvoa ja Rellua tarjolla, mutta mehän ei nyt pitää Rellua osteta, niin me vieraillaan tuolla Jyväskylän Volvo-liikkeessä. Ensi jaksossa onkin sitä mukava lähteä liikenteeseen Jyväskylästä. Mihinkäs meillä on rahaa? Niin joo, tääkin maksaa sitten heti tää FH Sleeperi, maksaa 104 415. Oikeastaan totta puhuttuna meillä ei ole mihinkään muuhun rahaa kuin tähän ensimmäiseen Classic Sleeperiin FH16, ne Classic Sleeper. Ja ihan perus semmoisilla vanteilla. Nimenomaan vittu vanteilla. Kun vain voi saada. Elikkä me ostetaan tää, mutta onko tähän mahdollisuus vaihtaa väri, koska tää väri nyt ei osteta se, mitä mä välttämättä haluan. Niin et oo tosissas. Aivan, siis mä kävin saa mitään muuta kuin tämän värin otettua tähän ja sitten kaikki muut, mukaan otetut värit ynnä muut, kaikki maksaa sitten jotain ihan mielettömiä. Brasilian lippu, no niin. Näähän ei ollutkaan sitten yhtään kalliia nämä liput. 6100 satana jostain lipusta. Terve, antaa olla. Näitähän on täällä. Oi, täällähän on muuten oikeasti, nämä on tosi hienojakin maalauksia. 17800, mutta on hieno. Ei voi mitään. Ei voi mitään, mutta joo. Elikkä rekkaa ei nyt kustomoida. Ei, en mä oo mitään. En mä oo mitään luvannut. joo, hyväksy. ei mulla rahaa tommoseen. Ei, kustomoi kokoonpano, eli me joudun täältä nyt sitten itse näköjänsä valittamaan manuaalisesti sen. Ahaa, siis onhan täällä Stormy Blue, Bronze Autumn ja Sunlight Silver. Otetaan Sunlight Silver, se on ehkä tommonen ihan, se on ihan niin basic kuin vain olla ja voi, otetaan se. Mutta miksi se hinta on aina vain noin? Siis terve. Kyllä menee vaikeeksi. Noin, ja hyväksy. Kiitos. 101 755, sinne lähti rahat. Meni niinku kiukaaseen, saatana, saati tämmönen rytky. Tekeekään tällä vehkeellä yhtään mitä. Mulla on tämmönen pieni kutina, että tällä ei pakosta niin mielettömästi tee. No kyllähän tällä nyt tekee. Tätä vain kun pikkusen kustomoja, tuunaa ja virittää ja näin poispäin, niin ai että tästä saadaan varmaan ihan bueno peli. Uskoisin ainakin, että tästä tulee hyvä. Mutta toi meidän talli kyllä kaipaa ehdottomasti päivitystä. Se on kyllä, ei oikein kehtaisi näin hienoa uutta rekkaa päästä ton talliin sisälle, mutta... Ja sitten toiseksi, jotta hetkinen... Miinäs kuulkaa me ollaan tällä hetkellä, niin mä kävin Jyväskylässä ja mä sain sen sitten tänne Vaasaan, se mulle sitten toimitettiin. Elikkä. No, sillä ei nyt ole mitään väliä tota niin, Tenho kiittää ja kuittaa tässä vaiheessa. Kiitos, että olitte jälleen kerran mukana ja näin poispäin. Ja tosiaan maanantaina on sitten se lippuarvonta, elikkä tänä päivänä kun tää video tulee, on tosiaan se lippuarvonta sinne Tupekon messuille, mutta ei mitään, Tenho kiittää, kuittaa, oikein hyvää päivänjatkoa kaikille, morjesta!